Se on tonne. Moikka. Matalia vetoja. Anna kuusaa. Mistä me tiedetään mikä musta panssari? Oi. Siitä on! Mä verkko! Oi kun hieno. Ja päätä väliin. Pallo. Tulee vaihto. Haluatko olla tollasen laidan? Hetken. Kävelee eilen 6 kilometriä, niin se on tän kesän urheilu. Mä kuulin, että ei sillä väliä vaan Oikein. Ihan vaan kun backseat, sieltä backseat vielä tuu. Duanikke. Olemme vitun hög tempo, voi saada liikaa pyytä. Mä hyyty. Seuraa! Ihan pieni nosto laittaa. Toinen menee jo! Iso! Vielä! Ja! Aloin! Yes! Lyötellään mieluummin kun menetetään, hei! Mennään! Oi! Puhe. Hieno pallo! Hyvä oli! Hyvin pelattu! Blir ryggen Toppi. Hyvä prässi här! Tommi! Va? Täällä vielä! Vaikea! Hyvä luku Tommi. Saa vetää! No, hyvä passi nää ajoa. Selkä! Se on vissaa. Tommi jää nähdä! Jotakin lippis. Katso kommentaaria. Hyvä Junnu, hyvä Jamie! Pikano. Brawlaa jono. Joku maali! Syy Tommi! Tää laita!
Katso aurinko edes, menkää sinne vaan. Hyvä veto. Tommia. Tuolla on Tommi kans. Vielä! Tippu, hei! Tommi ner! Genast. Lugnt. Sist bara till mål. Patto är helt ledig. Jaha, bra försök. Hyvät lämmät Tommi. Vittu heti pääsee vetämään, niin ei uskalla. Jag svarar. Ännu bara, jag syns ju. Sikra med lite ryggen. Yes, Junno. Hyvä Junnu! Sikra med. Seuraamme. Siitä. Hyvä oli! Hyvä. Kilota vasen. Rame päälle vaan. Vasen ylhäällä. Piskä toinen. Tyttekö mun pullosta? Kesken saakka. Tupla. Yes, hyvä. Vius tunno. Ei käänny. Hiljaa. Hyvä. Tää on hyvä, jos mennään tähän, niin mä voin tekemään. Juu. Näet sit, kun se vuoro. Käänny vaan! Varo selkä! Selkä! Come on, Vilu. Käänny! Pidä vaan. Mikä poikin? Messä. Jeva, otetaan nopeasti. Kiertä vaan. Tällä kiertää. Hyvä pallo. Kyllä kummin on. Aika hyvin se juoksee ylös alas. Ei enää. Eikä Nikke. Oi kun hieno. Vielä. Saa vetää. Oh. Hyvä oli. Tota lämpöä. Nyt lämmin. Mä lämmöt alla sen kissa. Kamera käy kuumana. Ekava. Hyvä Tommi. Ikke! Alakauttamaan, jos se pystyy. Täältä tulee tää 20. Tulee heti varoa. Jees, just näin, hienosti pelattu. Nyt oli hieno. Tuo pieni slinkkiä, tuet vaan. Hyvä verkko. Jees. Hyvä diesel. Hyvä oli! Maalille! Saa vetää! Hyvä oli! Joo. Onpa hög. Ota Jeppä, mene Jeppä, Jeppä,
Leveä, leveä, leveä. Kääntyy jo! Siika Anttu. Rauha. Eteenpäin. Varo selkä! Tässä kenttä menee! Vielä! Vielä! Mikä oli? Omat kiinni heti! Puhe! Nyt on oikein kaksi! Hyvä keskeltä! Hyvä Anttu! Siika leveä! No niin. Mitä nyt siellä tapahtuu? No, aika on noin höökää. Mitä? Vuoro. No, on börjat nog. Tuli pieni. Kara oma peli! Hämy! Mollaji! Omat puheella! Hyvä! Mitä te? Hommia! Kara oma peli vaan! Hyvä poppu! Rauha! Alas vaan! 3 hyökkäy! Ai, hyvä idea Tommi. Heti omat äijät, hei! Anttu har slippit oss mycket vitt och 3-4 gånger här dit bak. Jep. Ja, skulle bara fortsätta samma. Paikka! Sama! 3 sekkaa Selkä! Yes, ja eti! Tommi, sit stiger du en bakom! Hyvä! Hyvä. Nopeasti. Skott vaan, hänen pitää puutarvana väestö. Tomaa peli vaan, Kara! Mene vaan jäbä, mene! Tuna! Come on. Hyvä! Very good. Shoot, come on! Hyvä Ville! Hyvä oli! Nyt puhetta vaan! Tommi, tää on sun jos tulee. Hienoa! Come on, korkka. Tuna! Siika poppu! Läpykää. Hienoa! Oi, hyvä! Hyvä jätkää. Kato Pep! Puhetta vaan, jos tarvii paikkaa! Hyvä oli olla. Oi, hyvä jatkoyritys. Otetaan nopeesti. Hyvä just minuutin vaihto. Mä pystyn enää pari. Ja se on pelaa fitti tempo. Ja. Tuolta kun mä nuo hyyty. Go. Nyt Junnu. Vetoja jo!
Nyt tulee. Hyvä, että ois muutenkin kaksi palloa, vaan aiheeta siihen viluun palloon. Ei, mut siellä on 3 palloa. Hereillä, jokaisella on joku heittäjä on 1. Tässä vaan Patu. Här blir ryggen om eventuellt säger det. Hegu selkä. Käy vaan. Laita heti, levitä laita! On tilaa. Päälle vaan, päälle Junnu! Okei. Mitä homma? Peli jatkuu! Toinen Oona! Onko oikein se laittaa tulia? Tumppi just. Mä voin hetken vielä, jos on nopea. Tuomme pelin karaa! Sit leveille vaan. Koita hakee joku. Selkä. Käsi. Vielä. Luovutaan. Pallo. Alas. Come. Luovutaan vaan aikaisemmin. Come on. Täällä veli. Come on. Hegua. Kala oma peli vaan! Come on! Oj, svårt. Keskellä. Perolle vaan. Verkkuun! Jäädä verkkoon. Hyvä verkkuun! Hieno peli. Hyvä. Mä olin vielä sen laitas, mutta hyvä. Pientä liikettä vaan! No ei. Hyvä oli Se Vilu! myy högten alas. Nappareilla sitä saa. Mutta on kyllä sellaista peliä. Keskelle tulee yksi. Hakee vaan. Jaksaa vielä. Nosta vaan! Arto tulee heti. Hyvä oli. Missä jäsi? Mulla vielä. Joo, pidä. Tuki! Helppoa. Vilu on siinä. Nikke on kanssa. Ja kokeillaan. Hyvä oli. Ja pois vaan. Ehtii vielä. Come on, Joni. Ota sellaista vaan nyt. Nyt puhetta vaan. Tomi! Tomi! Tuva! Haista samat tien. Come on, jäs. Vaihto vaan, jaksa! Vaativat oikein, joo. Hyvä vain, vaihdetaan nopeasti. Käänny! Kenen mies? Peitä! Hyvä oli. Se mua haittaa ollenkaan. Hereillä vaan! Oma peli! Ihan turhaa Kilu saat siellä. Puhetta vaan! Ei oikeesti, kyllä se voi laittaa se kukkupalla sinne, ne on vaikeita. Varsinkin kun Vilu menee. Kukkupallo. Siinä lyömä! Käsi.
Där! Ja, come on! Yes. Hyvä ja... Bra visst. Joo. Ai. Melkein sai, hyvä oli yritys. Duuni. Vaikka puoli aika samalla. Menee kyllä vähän tylsäksi sekin. Se on joo. Nyt se, mä olin lääkäri, sitten tarvii puuttua. Kimman mikrofoni. Silloin kyllä joo. Taisit se Mikko vanha, että vittu heiluttaa jalkaa siitä kyykkylailla. Tik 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 tik. Tuu. Siellä on mun vanha läppäri. Chill bro, chill. No sillähän se paukutteli siellä. Vittu kun tää Safironi alkaa aina. Ei mitään. No oli. Ta vill ha höga va? Fan för. Come on, Selin. Yes, ännu. Come on, Tup. Tule jo hei. Heti kattoo. Tuleeks Jövä? Puheella! Tyhjät pois! Firmut trä! Så får du dit i mitten. Bravo. Sama. Ja kello taget. Kato kans. Lyki on. Tara jaksaa! Liikettä! Hyvä duuni! Hyvä duuni, Vilu. Pare Andersen. Nyt monta liihin, sun kääntyy peli, sun povi hyökkää. Så det kommer dit ner, vi tar Men jag måste komma vastaan. Nej men du kan kika riktigt spelare om vi har ylivoima så då är det helt starkt. Det här är väl forma dit. Du hyökkää, vad det är mål. Hyvä oli. Varo me. Sit pienes liikkees vaan, Kara, pienes liikkees vaan. Ei tyydytä! Vaikeo! Pysy messis vaan, Tomppi! Hyvä on! Ui, hyvä veto. Eli muistoikin varmaan. Sai saanut sinne johonkin takakulmaan. Niin. On sopivan kovia. Kyllä se on vaikea tossa. Taas liikutaan! Sulla on Tomppi. On se tehnyt tossa 2. Saman! Tukevaa! Kuka on keskellä? Hyvä pallo. Hyvä oli! Lähtee heti vaan! Alalo! Ei molemmat laitopakit ylös! Jees, hyvä Jeku. Hyvä ratkaisu! Hyvä pallo. Pidä vaan. Joku jeesaa! Oi, hieno pallo. Tila on! Hyvä oli! Hyvä Heiku. Mä huomasin, että sillä vähän karkas. Kun Hikma meni muutama. Ihan vitu hyvä, että sä menit. Koska tuota ei saisi käydä molemmat laitopakit. Se liikkuu Kara, ei tyydyttä. On, tai sitten jos menee, niin sit pitää olla aiemmin keskikättä. Näin. Se oli enemmän sitä, kun menetettiin tyhmästi. Rauha vaan. Laskat sinne komoon. Kato. Vielä! Hyvä oli! Hyvä Kara. Hyvä Kara, liike yllä vaan. Nyt bollrama. Hyvä Rame. Sitten pientä liikettä. Palloa suomalaisen pelaa. Aina ota enemmän syöttöä. Jos se on jollain Liikutaan! mikähän nyt olisi hyvä laittaa palkka. Sitten tukevaa. Veto.
Jano yli. Hyvä Aku! Sit liikettä vaan! Hyvä blokki Joel. Omille. Yes, täällä on. Yes. Tilo! Sulla vielä! Jaksaa! Oikein! Ihan yksi on. Anttu pidä äijä! Kato vaan se pykää! Jempo, ota taas se! Jempo, tän tousee! Jempo! Tää on sun. Se on sun Jempo! Anttu pallolla vaan kovaa! Tänne, laidasu! Jempo! Häbli! Oikea laita on messis! Jees, Anttu! Ja liikkuu! Tuttihan pallo. Tuo siellä oikealla! Hyvä soppi! Jaksaa! Rauhoita vaan! Sit vaan tuoretta jalkaa kentälle ja hönkä päällä. Siinä keskellä, varu tulee heti. Ei voi jäädä YV:t niillä. Enny! Jäinty! Hyvä. Se on iso hurru, ei voi päällä. Hyvä Vilu. Yksi pallolle, Junnu siihen, hyvä. Toinen on! Just noin Vilu, vielä toisen. Nyt on tilaa! Yksi tulee. Hyvä oli! Seuraavasta katkasta kärki. Hyvä oli! Sit liikettä vaan! Välis noin ihme. Vielä pelissä! Vielä! Mulla on peilikuva muuvi. Toi oli Johvi. Siellä on ollut 2 mannea. Saat Vilu! Metriksellä vittu. Molemmat laittaa kurkipotkun vittu. Rainer on kouluttanut molemmat. Kunnolla Tommi! Pienestä liikkeestä vaan ja puhetta! Kaukos tulee heti! Tom hyytyy. Hyvä! Nätisti vaan! Helppoa vaan kun löytyy. Sit pientä liikettä vaan! Siikä Sammo nyt. Joku tulee tarjoa Vilu. No just hokee! Ei oo kiire mihinkään. Ei oo kiire! Niillä on kiire! Hyvä idea. Puhetta ja... Anttu körkeellä! Edin Vilu! Edin! Jees, hyvä Hegu. Kyllä Anne Dompala, se on hyvä. Ja Karo jaksaa! Oikea Vilu! Oikea pois! Jaku mennään sinne. Hyvä keskellä. Alas vaihdetaan hei. Sulla Jonno, sunno. Sit Karo liikkeessä vaan puhetta. Jepä Tommi, vaihtakaa. Vielä! Sulla vielä! Vielä! Tässä on! Joo, ota tää oikea puolella. Pakko tulla. Nosta Vilu, Ravi! Hyvä duuni! Jaksaa Kara, jaksaa! Vielä! Rame elämyy! No, hyvä Rame! Käänny! Hieno peli. Eikä Tommi Andra! Kuvuun! Kerkeä. Takana! Joni yli! Hyvä oli!
Hyvin haettu! Ja tuoreet jalkoi vaan kentällä! Tuoreet jalkoi vaan kentällä! Jaksaa, jaksaa! Hyvä oli. Tulee vaikeet! Ja ykköseen vaan, just näin! Hyvä oli! Jalkaväli! Pelas nyt palloa, hei! Pelastitte palloa! Puolet niistä ei oo rikkeitä ja puolet niistä on, niin kyllä mä ymmärrän, että pelaa tolleen. No niin, Kaara, jaksaa, jaksaa! Siellä näkyy vähän turhautumista, ei tyydytä. Maata pitkin. Niin älä nosta liikaa. Noin helvetin iso jätkä. Totta kai se käyttää sitä. Rame on merkattu mies. Oh. Tror de är lite förtjusta i Rame. Vad det tycker Rame tähän. Vittu, näillä on mennyt jo luudet. Jumala. No niin väsyneet, niin menee. Joo, joo. Hyvä oli! Ja liikkeessä vaan, Kaara, liikkeessä vaan! Täällä on vaihtomiehiä! Levi vaan. Vielä leveä. Pystyy levittää vielä. Tule Heidi. Varo! Pelaa altavaa, jos ei muuta. Altavaa, hyvä on. Ja sit tukee! Ei yksi alas, ei kaikki nouse. Rame Chico alta, varmuuden vuoksi. Tai puhetta, kumpi kattoo? Ja no! Come on! Hyvä oli. Tumppi with the moves! Sit vaan, tuoretta jalkaa kentälle, let's go! Hyvä oli Tumppi. Se vaikea. 3-0. Mitä? Niin kun on vaihtomiehiä, niin tästä tulee hyvä. Ja nyt Karavaa liikkeessä, puhetta, kuka ottaa? Kuka ottaa? Älä myy! Ja sit oikein helppoa, tukee! Sama menee! Mä Ykkönen. Tila on! Nikke on! Ei mitään! Just näin, laskee vaan Anttu, sun on vielä! Hyvä on! Täältä kato. 6-8 aikaa tai nillittää. No se on niin pieni vittu. Sitten tullaan nyö komppissa, kun mulla on. Joo. Saadaan väärä. Onko vitu niin? Se on siinä kulma. Trendikon tää ei. Joo, just noin. Nää. Det var helt rätt innan sen kom vittu. Hereillä hei puhe. Se försökte. Sjuk tilanne. Ujo, det har sociala tamppi. Vittu sen Levihan bara på. Men kika bara vad fitta hålla ju nyt solmus dit kahdesta. Mä saadaan nogot, joo vittu. Mä kompastuin. Hyvä, uskotaan! Marttanen, come on Tommi! Tulee kova! Ja Kara jaksaa! Junnu ja Leedi. Kara jaksaa! Alakautta vaan se muuta. Takas vaan Sappi, takas vaan! Alakautta, se olisi hyvä. Anttu stiga! Anttu är helt färdig. Junnu sama laita. Anttu! Oi.
Bara. Tuu pakkaa. Tommi vaan hungrig kara. Jostain kara jaksaa! Tuoretta jalkaa kentälle ja let's go! Därför just Tommi on hungrig. Pitää olla näyttää. Tää jätkä varasti. Se syötti sen Tää sulle. on muovi. Hyvä! Siinä on helppoa heti laidasta takas. Joku vois nousta kai. Tule heti varova. Hyvä. Hei. Junnu Pajano alla saate. Oi. Hyvä kara! Just näin! Ja Junnu vittu. Slippery bastard. Joo, vittu. Heti krossa. Ei ole se 6-8 se perus. Ai se tuumi. Pallo 3. Ja pienet liikkeet vaan! Kostein niiden tupparista tulee niitä ihan mieleen back. Laita vaan heti! Junnu keskellä. Ai Jövä. Jebä vasemmalla. Riporei! Omien. Ei. Vatu vaihtoon! Ja kara jaksaa! Äkki. No var det väl syöttänyt nää Tommi. Ole vittu. Liian ujo. Nice. Go Pavio! Siis, no joo. Pienet liikkeet vaan! Oi. Hyvä kara! Painetta vaan! Hyvä. Hyvä pallo Heku. Junnu enbyt. Mä jäät säntä. Gissa lite. Saadaan helt i början. Då spelar vi helt hög tempo. Det var ju bra lag med mer nu. Tolpat kilisee vaan. Ja pienes liikkees vaan! Tuppi sun up! Hyvä! Keskellä menee. Ja tukee! Käänny vaan! Hyi Pitäis puhua kentällä, että saa kääntyä. Ja sit ei. Hyvä Rame. Peli. Tulee vaihto. Tommi. Ei väsyneet saatana putoa kun osuu palloa vaan. Kara liikkeessä ja puhetta! Ei tuu läpi! Mennään! Antakaa ylös! Anttu Liiliä! Joo. Joo. Vaata. Näin. Rame. Hyvin pyörii vaan! Anttu faa. Sit joku jää, Tommi bli. Hei, no måste bli! Tiga nu, Joelli. Hyvä Jemmi Rame. Kokeile Anttu, kokeile! Anna mennä vaan! Noniin! Hyvä oli Rame. Kerran täytyy yrittää. Ja liikkeessä Kara! Kulma. Ai eikä. Kyllä se osuu mun mielestä johonkin. Oli toi kyllä Assinen, kun tiedä vittu. Pistää numeron mieleen. Sitä ei jää kiinni! Pienes liikkees Kara! Ees liikkeen! Saa vasemmalle nopeutta. Ja raos vaan! Varo!
hirveesti niinku vetovedoissa, mut keskitys on niin. Rauha. No. Vilu keskeltä vastaan. Keskellä, joo. Vastaan Vilu! Jesus, se on haltuunut. Jaksa alas! Jees, hieno äijä. Nyt puhe, että kumpi ottaa, hyvä oli! Toinen! Backki! Oi! Tukee! Ollaan vähän harjoiteltu. Takaraa!